Arki ei ole aina ruusuilla tanssimista ja elämässä on monia kuoppia, joiden yli on hypittävä. Välillä kuopat ovat syviä ja niistä pois pääseminen voi vaatia apujoukkoja. Mielenterveysosaamista voi oppia ja omia voimavarojaan voi vahvistaa tulevaisuutta varten. Arvosta ja hyväksy itsesi. Pidä kiinni omista arvoista. Tiedosta positiiviset asiat ympärilläsi. Opettele kuuntelemaan tunteitasi. Pidä yhteyttä läheisiin ja kavereihin. Rentoudu. Jos omat voimavarat ei riitä, pyydä apua. Kun koppa on kunnossa, olet iloisempi, selviydyt arjen askareista, saat asioita aikaiseksi, selviät vastoinkäymisistä ja kestät paineita. Lisäksi olet yhteistyökykyinen ja pystyt ratkaisemaan ristiriitoja. Sekä työt ja opiskelu maistuvat. Nauti elämästä.